Nyt me ollaan pikkasen tuosta aikataulusta, ei montaakaan minuuttia myöhässä, mutta pikkasen, että sen verran, että otetaan pari kysymystä tässä tai kommenttia ja sitten pidetään pieni tauko ja verytellään ja otetaan vähän hedelmiä tuolta aulasta ja sitten palataan takaisin. Mutta tässä vaiheessa oliko kommentteja näihin aiempiin esityksiin tai kysymyksiä? Kirsi Paavilainen, Satakunnan yhteisökeskus ja Maahanmuuttajanuoret 360-hanke. Mä olisin Hämeen Settlementiltä kysynyt, että kuinka kauan he ovat tehneet tämmöistä kotouttamistyötä ja minkälaista se alku oli ja kuinka paljon tätä tehdään niin kuin ympäri Suomea Settlementeissä. Kuuluu. No niin. Joo, kiitos. Oikeastaan niin kuin Hämeen Settlementin osalta se on kuulunut alusta asti, tämä niin sanottu monikulttuurityö. Totta kai se on ollut pienempää. Se on kehittynyt sen mukaan, mitä ensinnäkin Hämeenlinnassa on maahanmuuttajaväestö kasvanut, ja nyt luonnollisesti, kun me aletaan tehdään jo Kanta-Hämeessäkin sitä. Settlementit tekee sitä maahanmuuttajatyötä ja kotoutumistyötä ympäri Suomen. Se vähän vaihtelee. Meillä on hyvin erikokoisia settlementtejä. Osa settlementeistä on täysin vapaaehtoispohjalla, ja osa on sitten isompia. Mutta kyllä tehdään, se on yksi toiminta-alue läpi. Se on, koska se on myös settlementtiarvojen perusta. Joo. Kiitos. Ja oliko vielä kysymyksiä, kommentteja, omaa kokemusta johonkin edellä olevaan liittyen? Nyt on tullut aika. Siellä oli, ole hyvä. Saat mikin tuosta hetken päästä. Toimiko tämä nyt? Joo. Mä oon Susanna Kuustatolta Espoon maahanmuuttajapalveluista. Ja mä olisin kysynyt, että kun oli Järvenpään kunnasta kyse, että miten kunnissa varmistetaan paperittomien avunsaanti, koska nyt puhuttiin vain oleskeluluvan saaneista ja heidän kanssaan tehtävästä työstä. Mutta kun näitä paperittomia on kuitenkin joka kunnassa ja sosiaali- ja terveysministeriö on määritellyt, että he ovat kuntien vastuulla, niin miten tämä sitten tapahtuu Järvenpäässä? Arja Loima, Järvenpään kaupungista maahanmuuttotyön erityisasiantuntija. Vastaan, Jari ojenti minulle tämän mikin. Eli on vaikea kysymys. Ja tässä on sellaisia, niin kuin Järvenpäässäkin me selvitellään, että kuinka me tekisimme. Eli näitä kuntaohjeita luetaan hyvin tarkasti ja niitä rajapintoja sieltä tarkastellaan ja luodaan niin kuin parhaillaan niitä omia ohjeita. Eli sitten niin kuin tavallaan että määritelty, että missä se tarpeen arviointi tehdään esimerkiksi sosiaalityön osalta ja missä se tehdään niin kuin terveydenhoidon osalta. Mutta siellä sitten edelleenkin tulee näitä kohtia. Yhtenä isona kysymyksenä siellä nyt liikkuu, että mistä saadaan se oikeudellinen apu? Kuka auttaa näitä ihmisiä sitten esimerkiksi jatkolupaprosesseissa ja siinä hetkessä, kun tulee kielteisiä päätöksiä. Eli tämä tavallaan, että huomaamme, että ei meillä sellaista asiantuntijuutta ole. Ja sen määrittely on nyt todella, todella iso siellä. Joo, ei varmaan kuulunut tuonne, jotka etäyhteyksien päässeet. Sanoit tuossa, että te käytätte Espoossa oikeusaputoimistoa ja pakolaisneuvontaa sitten näissä, konsultoitte heitä näissä kysymyksissä. Hyvä. Tämä on semmoinen uusi ilmiö nyt suomalaisessa yhteiskunnassa ja varmasti tässä semmoista osaamisen jakamista ja vahvistamista tarvitaan myöskin. Hyvä kysymys. Nyt on varmasti aika mennä. Aha, siellä vielä Järvenpää haluaa vielä jatkaa. Joo, tähän osaamisen lisäämiseksi, että olen myös tätä paperittomien tai tässä tilanteessa oleviin liittyvää tietoutta hakenut myös sieltä kotouttaminen.fi. Eli sinne nyt kaipaisi lisätietoa liittyen esimerkiksi tässä kielteisen
kielteisessä päätösprosessissa olevien tai siinä vaiheessa, kun on ihan paperiton, eli kaivataan todella sitä yhtenäistä sanastoa ja myöskin niitä ohjeita sinne. Hyvä. Vielä kommentti tähän. Eli silloin, kun on kyse turvapaikan hakijasta, joka on saanut kielteisen luvan, niin heillä on toki oikeus myös yksityiseen oikeusavustajiin, koska valtio maksaa ne. Mutta niiden kanssa täytyy olla sit tosi varovainen, koska siellä on paljon huijarilakimiehiä myös liikenteessä. Lyhyt kommentti tähän keskusteluun. Mä olen Piirosen Suvi SOS kriisikeskuksesta ja paperittomien kohdalla niin pakolaisneuvonnalla on paperittomat hanke, josta saa myös konsultaatiota, eli tapauksissa, jos on epävarma tai ei tiedä, että mitä kannattaisi tehdä tai mihin kannattaisi oleskelulupa-asioiden kanssa ohjata asiakas, niin sieltä kannattaa kysyä neuvoa. Näin teemme me myös SOS kriisikeskuksessa. Hyvä. Tämä oli tärkeä. Tärkeä tieto nyt tässä jaettavaksi kaikille. Kiitos. Siirrytään nyt tauolle 15 minuuttia, eli ollaan takaisin 20 vaille täällä.